Aika usein vaarantaa, mutta ei aina. Ja sehän on sillä lailla, että kun meidät on kutsuttu paikalle, niin silloinhan usein on just taustalla se, että on vaarannettu jotain tai aiheutettu häiriöitä, niin siksi me aika usein sitten myöskin ollaan tekemisissä just sen häiriön kanssa. Eikä niinkään sen kanssa, että on ajettu aiheuttamatta häiriöitä ja kunnollisesti. Ja minkä takia, niin asennehan siellä aika usein on taustalla, että se, että miten asennoidutaan tuohon mukulla liikkumiseen, ajotapaan ja miten huomioidaan toisia siellä kulkijoita ja kuinka hyvin pidetään omista varusteista ja ajoneuvosta huolta, niin siellä on se asenne aina taustalla. No just tuo asennepuoli tulee ensimmäisenä mieleen, että pitäisi hoksata niin kuin se, että muutkin ihmiset täytyy ottaa huomioon. Sekä nuo tienkäyttäjät tuolla, että myöskin sitten asukkaat. Ja tällä tarkoitan sitä, että monesti ne häiriöt, joista meille ilmoitetaan, niin ne on meluhäiriöitä. Siinä pitäisi opetella ottaa huomioon muita ihmisiä ja monia asioita. Mukolla liikutaan. No, olisikohan yleisimpiä tuommoiset niin ajotapaa, että unohdetaan joskus se, että mopot ja muutkin liikennevälineet on tarkoitettu siirtymiseen paikasta toiseen, eikä niinkään urheiluun ja temppuiluun. Se on se yksi asia. Ja sitten toinen esimerkki, mitä rikotaan paljon, niin on se ajoneuvon kunnosta huolen pitäminen. Ja se tarkoittaa sitä, että se pidetään turvallisessa kunnossa kaikille. Se vaihtelee aivan hirveän paljon, että jos meillä on joku mopovalvonnan teemakampanja menossa, niin me saatetaan pysäyttää yhdessä taajamassa niin 30 mopua. Ja sitten kun toisina aikoina saattaa mennä monta päivää, ettei pysäytetä yhtään. Se vaihtelee tosi paljon. Ja tietenkin sitten vuoden ajoittain myös. Silloinhan niitä pysäytetään enemmän, kun niitä on enemmän liikkeellä, eli ajokautena kevään, kesä ja syys. Mitä pitää tehdä? No, tyypillisimmät tilanteet, joissa mopoilijalta voi lähteä ajokortti ja ajo-oikeus, niin on se, että on ajettu niin viritetyllä tai muutetulla mopolla, että se lasketaan moottoripyöräksi. Eikä sitten ole kuljettajalla sitä moottoripyörän ajo-oikeutta. Tällöin määrätään ajokieltoa. Sitten toinen esimerkki. Myös mopo-ikäisillä on valitettavasti rattijuopumustapauksia. Ja silloin se on myös aina tuo ajokielto siinä kuviossa. Siinä joitakin esimerkkejä. Mopoilijoilla se, että onko se vasta saatu kortti vai ei, ei niin kuin suoraan vaikuta. Mutta rangaistuksethan määräytyy aina sillä tavalla tapauskohtaisesti, että siihen vaikuttaa hirveän monet asiat, että siihen ei voi sellaista yleistä nyrkkisääntöä sanoa, että mitä saa mistäkin, vaan olosuhteilla on merkitystä, paljonko muuta liikennettä, millä tavalla rikotaan sääntöjä, minkälaista vaaraa aiheutetaan ja näin poispäin. Se on niin tilanne ja tapauskohtainen asia.
No jos puhutaan rangaistuksista, ihan niin kuin tavallaan tarkkaan ottaen juridisesti, niin oikeastaan se ainoa on se sakko, joita kirjoitellaan täällä Nevalassakin joka vuosi tosi paljon. Mutta sitten on muita seuraamuksia, joita ei lasketa tarkkaan ottaen rangaistuksiksi. Ja niitä on sitten liikennevirhemaksut, joita jaellaan myöskin. Ennen vanhaan puhuttiin rikesakoista, nyt puhutaan liikennevirhemaksuista. Ne on semmoisia kiinteähintaisia lappuja, eri suuruisia eri rikkomuksista. Ja sitten muita tämmöisiä hallinnollisia seuraamuksia on ne ajokiellot, joista jo äsken puhuttiin. Ja sitten veroseuraamukset, jos vaikka on muutettu moko moottoripyörän kaltaiseksi, niin siitä tulee moottoripyörän verokin maksettavaksi. Että rangaistuksenahan sitäkin pidetään, vaikka se on varsinaisesti hallinnollinen seuraamus. Kyllä se valitettavasti on, että tilastotkin sen osoittaa, että niillä tapahtuu aika huomattava määrä onnettomuuksia. Ja siksi niihin kohdennetaankin sitä valvontaa ihan erikseen ja nimenomaan viritetyt kokot koitetaan pysäyttää tai jotenkin muuten saa poimittua liikenteestä, mutta se on aika haastavaa, että on aika paljon. Mutta on ne vaara, että justiin sen nopeuden vuoksi. Keuliminenhan ei kuulu lainkaan yleiseen liikenteeseen ja siksi se on tieliikennelaissa eri sanamuotoja kielletty. Ja kysymykseen, että missä se sitten on mahdollista, niin se paikka täytyisi olla semmoinen, jossa ei tieliikennelaki ole voimassa. Eli se on täysin suljettu kaikelta muulta liikenteeltä sillä tavalla, että sinne ei voi edes vahingossa kukaan tulla. Ei ajoneuvoa eikä kävellä. Tuohon aivan sama vastaus kuin äskenkin, että täysin suljettu alue, jossa ei tieliikennelaki ole voimassa ja joka on sillä tavalla eristetty, että sinne voi vahingossakaan tulla. Ja siellä sitten tapahtuu kaikki omalla vastuulla. Lyhyesti sanottuna silloin, kun mopo on tarkoitettu henkilöille, eli kuljettajille. Se on niin lyhyt vastaus oikeastaan. Sitten on joitakin vanhoja mopoja, jotain pappatuntureita, jotka ei ole rekisteröity muille kuin kuljettajalle. Niitä koskee sitten omat säännökset, eli niillä saa kuljettaa yhtä enintään 10-vuotiaista matkustajaa. Mutta kaikissa tapauksissa matkustajalla täytyisi olla omat jalkatapit ja semmoiset olosuhteet siitä matkustamiseen, että se pysyy kyytissä siellä. Ja sitten myöskin matkustajia koskee suojelukarvaa. Kyllä voi sanoa, että kyllä se kesällä pahimpina aikoina työllistää. Se johtuu siitä, että kesällä varsinkin viikonloppuisin, niin on kaikkia muitakin tehtäviä aika paljon. Ja kun siihen päälle tulee sitten mopoilusta aiheutuvia tämmöisiä turvallisuutta vaarantavia tehtäviä, taikka sitten meluhäiriöitä aiheuttavia tehtäviä, niin siellä ne on kaiken lisänä sitten. Ja me joudutaan sitten vähän aina priorisoimaan, eli päättämään, että mitkä on tärkeimpiä tehtäviä ja mitkä on semmoisia tehtäviä, jotka jää odottamaan. Että ne voi vaikuttaa, niin kun niitä on paljon näitä mopotehtäviä, ne voi vaikuttaa meidän hälytysvalmiuteen ja toimintavalmiusaikoihin. Kyllä niitä aina silloin tällöin näkee kilvettömiä mopoja ja seuraamukset riippuu siitä, että mitä muuta siihen liittyy. Joskushan se kilpi on vaan jostain syystä pois tai väännetty,
niin, että siitä ei saa selvää, eikä siihen liity muuta, niin silloin voi selvitä muistaakseni 40 euroa liikennevelimaksulla. Mutta siihen aika usein liittyy jotain muutakin. Eli siinä opossa on jotain rakenteellista ongelmaa, ne on viritetty ja näin poispäin. Niin silloin on siihen voi tulla monenlaisia seuraamuksia. Se riippuu tapauksesta, mutta ne koitetaan aina tuota niin pysäyttää ja tarkastaa. No, siihen on moniakin syitä. Sanotaanko nyt, että ei se kumin polttaminen ole rikoksista varaavin. Mutta semmoinen keskellä kylää kumin polttaminen, niin kyllähän se kieli jonkinlaisista, sanoisiko asenneongelmista. Koska niin kuin aikaisemmin tuossa sanoin, niin mopot on liikennevälineitä, niillä on tarkoitettu, että niillä liikutaan paikasta toiseen. Ja kaikki temppuilut ja urheilut, johon tämä kumin polttaminenkin aika paljon liittyy, niin ne ei kuulu tuonne yleiselle tielle. Sen lisäksi, että se kertoo siitä vähän vääristyneestä asenteesta, niin siihen liittyy myöskin sitten se, että vaikkapa kesäyönä kumin polttaminen keskellä kaupunkia, niin sehän aiheuttaa aivan tarpeetonta meluhaittaa. Savuja on nähty nousevan aika pahoja, jäljet jää asfalttiin. Ja sitten vielä viimeisenä se, että kun oikein kunnolla poltetaan kumia, niin renkaastahan menee kulutuspintaan. Ja jos silellä renkaalla ajetaan ja talvi tulee ja märät kelit edes tulee syksyllä, niin kitka on aika heikko ja se on turvallisuudesta. No niin, ja poliisin osalta semmoisena pääviestinä vielä haluaisin mopoileville Nivalan nuorille sanoa, että poliisin mielestä mopoilu on aivan hyvä liikkumisväline ja hyvä harrastusmuoto. Me ei olla sitä vastaan. Päinvastoin me halutaan siihen tähdätä, että mopoilu jatkuisi. Siinähän nuoret oppii hyvin liikennesääntöjä. Se mitä meidän on pakko tehdä ja mitä me pyritään tekemään, niin on karsia pois sieltä tämmöiset turvallisuutta vaarantavat ja häiriötä aiheuttavat ilmiöt, joita jonkun verran siellä on. Ja vielä semmoisenkin tähän loppuun haluan sanoa, että ei Nivala ole sillä tavalla ainoa paikka esimerkiksi täällä Jokilaaksojen alueella, jossa me joudutaan tekemään paljon mopovalvontaa. Kyllä niitä on muita. Että ei muuta kuin turvallisia mopoiluaikoja vaan kaikille.